pussissa oli traiki. Kyllä mä ensi kerran voita. Niin, katsotaanpa, onko hanskat homeessa. Ootan kyllä näitä reinejä oikeasti erityisesti, koska meillä on nyt se haimaalainen huippukoutsi tuolla. Tästä eteenpäin mennään tosi hyvällä fiiliksellä. Kyllä tää tästä taas lähtee. Jännityskerroin nousee. Pitäisikö sitä alkaa venyttelee? Siis not definitely defendo, missä jengi ennen tuntia seisoskelee ja me ei ole seinään ottaa tätä tuntia vaikka. Tosi huiput fiilikset päästä koronan jälkeen lajireeneihin. Jännittää melkein yhtä paljon kuin silloin alusta, kun aloitti koko homman, mutta toivottavasti se muistuu nopeaa mieleen. Mä ootan näistä reeneistä eniten sitä, että ei lopu kunto ja pärjää jotenkin taas. Ja onhan se mukava päästä taas lajin pariin. Kello on vähän vaille 9, mä oon menossa just sille kamppailuklubille ensimmäistä kertaa painimaan tosi pitkää aikaa tän koronahomman jälkeen. Varsinkin on kamerukkaana, niin on tosi hauska käydä pitkästä aikaa painimassa, niin päästä katsomaan, kun en taas muista mitään, mitä siellä tehdään, mutta eiköhän sitä hyvää tule. No niin, aikainen aamu kamppailuklubilla taas eessä, poikkeuksellisesti aamutreeneissä, edessä tainyrkkeilytreenit. Meidän koronan jälkeen on hyvä testailla kaikkia uusia lajejakin ja katsoa, että mihin kaikkea sitä taipuu. Niin, katsotaanpa, onko hanskat homeessa vai? Nyt on niin kuin ensimmäinen kerta koronan jälkeen, kun mä menen reenaan. Ihan lajinomaista reeniä. Itse reenistä niin tulee varmasti ensin vähän hakemista, mutta eiköhän siitä lähde. Ootan kyllä näitä reenejä oikeasti erityisesti, koska meillä on nyt se haimaalainen huippukoutsi tuolla. Lähdän katsoa. Meillä onkin ulkoreenit. Tosi hyvä kyllä, kun on näin mahtava ilma täällä, varmaan joku 25 astetta tähän. Enjoy sunshine. Enjoy good weather. Good. When you're ready, we go a little bit running. You step. Oh. Yeah, let's go. Kyllä tähän hyvin lähtee tästä taas liikkeelle. Vähän semmoista muistelemista, että miten kaikki tekniikat menee, mutta opettaja neuvoo. Oli tosi kiva. Tosi mukava reeni oli ja kyllä niinkö tosi näkee, että niinkö ammattilainen asialla koutsaamassa. Oli kova reeni, mutta ei ollut onneksi aivan nyt semmoinen tapporeeni, että kuitenkin lähdettiin myös tekniikkaa eillä, niin ei vetänyt itseään nyt ihan piippuun. Tästä on hyvä jatkaa. Väsyttäis, mutta ei. Mä tästä herräilee. Hyvä, ihan se meni. Aika paljon sellaisia muistutuksia, että mitä ei pidä tehdä. Joo, mutta oli silleen hyvä, että sit monta juttua tosi hyvin niin alulle ja tuli sinne oikea reaktio.
Mut sit se loppuun vieminen siinä vaiheessa muutaman kerran kosahti, mutta se on just hyvä, että on niinku jotain nyt lähtenyt työstämään. Et se on alulle joku homma hyvin. Ja sit tietää, mitä tekee väärin, sen pystyy aina korjaamaan. Oli kiva nähdä pitkästä aikaa näitä kavereita ja tuota, niin, kuuma tuli ainakin. Tää on yllättävän lämmintä ja saunatakin. Elikkä samalla tekniikalla tai sillä alulla niin voidaan tehdä 3 eri juttua tänään. Siis siitä voi tehdä enemmänkin, mutta tänään tehdään 3 eri juttua. Alkulämmöt liittyy jo tosi vahvasti tähän päivän aiheeseen, eli niissä jo skarppina tehkää kaikki laadukkaasti hyvin. Älkää olko liian kiireessä alkulämmössä, vaan kaikki niinku täydellisesti, niin sitten se välittyy paremmin siihen meidän päivän tekniikkaan. Lähdetään lämmittelemään ja juostaanpa sieltä päästä. Pidetään koko ajan tälleen näin, että pääsen täältä yli. Jos mä ojennan itteni, niin ei onnistu. Tänne näin. Täältä näin. Hartialinja vaan koskee maahan ja jatketaan. 2 kierrosta molemmat yli. Saatetaan. Tänne pääsee jalka. Noin. Pää tulee tänne. Sitten hartiat lattiassa. Lähet menee täältä yli, niin kuin menisit tämmöiseen venyttelyasentoon. Näin. Okei. Okay. Oi, hieno siippi. Tosiaan Emilialla, niin sillä on mennyt hyvin tässä niin kuin peruskurssin jälkeen tullut selkeästi, niin kuin varsinkin painissa on tullut hyviä näitä tosi tilanteen kokemuksia ja sitten se on sitä kautta niin kuin kehittynyt hyvin. No, nyt tuli tämä poikkeusaika, niin se vähän niin kuin momentumi vähän niin kuin tyssäsi vähän niin kuin siinä niin kuin tämän laji- ja tekniikan kannalta, mutta sitten teki tosi reippaasti nyt sen kondistreenejä, niin sitten näkee kyllä nyt tekee, että vaikka ollaan tehty aika kova paluu, että nopeasti lähdetty taas tekemään kovaa näitä lajitreenejä, niin silti jaksaa hyvin. Että nytkin ollaan jo 15 minuuttia putkeen tehty oikeastaan ja vieläkin jaksaa tulla ihan hymyssä suin, niin se on kyllä ollut tosi positiivinen juttu. Hyvältä tuntui, tosi hikiseltä. Ja tuntuu, että on vähän niin kuin otteet ja hommat vielä hukassa, mutta eiköhän se tästä lähde, kun tuota päästään taas reenailemaan. Tästä eteenpäin mennään tosi hyvällä fiiliksellä. Kyllä tää tästä taas lähtee. Tänä jengi venyttelee ja vailee paikkoja. This is not definitely defendo, missä jengi ennen tuntia seisoskelee ja nojailee seinään ja odottaa, että tuntia alkaa. Tämä vähän jännityskerroin nousee, että tässä kanssa alkaa venyttelee. Today again, Thai boxing training. Learn how to do kick. Correct. And good for everyone. Just relax. When you relax, it's coming automatic. How? Thai style, sabai sabai. Are you ready? Yes. Yeah. Try to do push kick. Try to do push kick. Push kick. Ow. Ow. Ah, see? Power. Ah, you hit? Not power. Yes. Your left hand. Yeah. Wow. Yes. Move each other. Perfect. Kuussa sä olit